kierrokset 3, mutta nyt siis vain 2 kierrosta. Anttila Kemppainen, Marjoniemi, Junnonaho, Raatikainen, Ylimäki. 1 ja 2 nousee toisen luokan A-finaaliin ja parhaiten lähtee sieltä Marjoniemi ja vaikeuksia Junnonaholla. Onko näin, että Puhtiperä irti sanoo työehtosopimuksen ja jää kyllä sitten. No pääsee onneksi liikkeelle, nimittäin on jäänyt niin innoittamaan paikkaan kuin ikinä olla ja voi. Just tuohon ajolinjalle, tuohon viimeiseen kurviin. Marjoniemi tulee siellä kärjestä. Kakkosena tulee numerolla 49 Toni Kemppainen. Kolmantena tulee sitten Omega sieltä, Miska Ylimäki. 1 ja 2 A-finaaliin. Marjoniemi, Marjoniemi, Kemppainen, Pari Valjakko. Sitten kolmanneksi on noussut siinä numerolla 108 Henry Raatikainen. Neljäntenä 4 Kai Anttila. Ja sitten tuonne ratatuomaripisteeseen jää 1 auto. Ja voisiko se sitten, hetkinen, taitaa olla Ylimäki. Ei näy Omegaa missään. Valkoista kattoa pikkusen näkyy tuosta ratatuomaripiste 6 takaa, jotenka siellä ja Miska Ylimäki on jäänyt sinne radan varrelle. Ja näin tästä sijoitusan lähdöstä.